No joo, sehän on keskipikko iltoa tieltä vielä ja tämä pätkä mennöö raakana sitten linjalle ja tätä ei käsitellä mitenkään. Siellä on muuten parvikkeella, niin pitäis vielä helvettiä. No nämä lähtis muuta yhteydessä, siinä on kissan kusema sohva, sitten on patja ja siellä on kanssa kissan kusema patja. Laitetaan tuo kamera tuohon. Minä en nähdä raakaversioon laita sitten ollenkaan. Istutaan intro, että kun se on raaka, niin sitä ei käsitellä sitten mitenkään. En minä käytä sitä editointiohjelmassa vittua kun tuota käyttämään. Pitää tuohon sitä introa laittamaan, että jos se on raakana, niin se on raaka on raakaa. Sillä ei tehdä mitään. Niin, tuo helvetin sohva on niin iso, että minä en tiedä, millä saatana rekka-autolla se pitää kuljettaa, että kun se olisi peräkärri. Se on niin iso. Toista, yli 2 metriä pitkä ja montako vitun metriä leveäkki, saatana, mutta hirveä tuommoinen kolossi tuo sohva, niin eihän saatana se ole peräkärrillä vittu. Pitääkö, minä mietin, että pitääkö tuo moottorisahalla lyödä poikki ja ensin potta tuosta parvikkeita alas on moottorisahalla poikki ja kahdessa pätkässä vii. No nyt on tosiaan se kissakki niin koettamassa siellä eri paikassa. Niin hyvin se on kulma ruveta kottiutumaan, kun siellä joku toinen kissa niin siellä muina miehinä näitä paastellut, eikä ainakaan vielä tehnyt mitään niin sanottuja jekkuja. Toivottavasti se sinne siellä pärjäsi. Perkele. On se saatana kun sähkötupakka. Tuo oikea tupakka ei ryvitytä, mutta tämä sähkötupakka joskus kun ottaa kunnon sopot, niin vittu rupeaa yskittämään. Tässä on nyt sitä nestettä, sitä mitä tässä on, sitä kiermekuvaa, mikähän pituun näistä se oli. Ja sitä ja ihan pikkusen on mentoli. Aika raikkaan makuuna. Se neste, mikä on se kiermepurkki on, niin joku kiermekuvi on siinä, niin se on vähän tuon vähän on niinku tuon mikä helvetti se on se neste. Mikä se on nyt vittu se raikkaama kun just se mitä minä tilasin yhtä. Snake oil. Aika paljon snake oli makuun. Muistuttaa aika paljon sitä snake. Minä tykkään kyllä tästä, että hyvän makuinen. Pikku rippas mentolia on tuossa seassa, niin aika hyvä. Ja pitää katsoa sitten ensi viikolla sitä raakahommoa, että raakamateriaali, että rupesko silloin laittamaan vai milloin. Mutta aina, joka tapauksessa nyt kun aina jos minä laitan raakana, niin siitä tietää sitten, että siinä ei ole introja eikä mitään ja blää blää blää, niin silloin se tullaan raakana. Ja tosiaan tuli sitä talloa käytyä tuossa kaahtamassa ja ihan hyvä, ei paha. Paljonko sinne on ollut? 108, 164. Kolmessa kerroksessa. Elikkä niinku kellari, siellä on saanat ja sitten on keskikerros, keittiö, yksi makkuuhuone, yläkerta, kaksi makkuuhuonetta, terassi. Sitten ulkonakin niin talo siinä pihalla, niin siinäkin on niin pikku terassi, semmoinen niin terassi. Siinä voisi vittu grillata sitten. Ja ihan on mehtee siellä ja pelit ympärillä kuule mehtee. Ja koirille on isot vittu kuule aettakset häkit siellä pihalla. Koirillekin voisi siellä pitää häkissä aina. Ja eikä ristin sieluakaan ympärillä siinä. Katsin, ei ole tätä naapurita sillä jossain, mutta niin kuin siellä sitä olisi raahassa. Jos jossain olisi raahassa, niin siellä. Tää toivo, että voisi suoha se. On katsin pari muutakin käännet kaahtumassa, mutta sen kun saisi, niin olisipa hyvä. Sitten tulisi kuule vaikka minkälaista videoa, vittu kun minä lähtisin mehtään.
retkelle ja paistamaan makkarata ja patikoimaan sinne vittu ja käveleksymme ja Maria ja vaikka mitään niinku saanalla. Saanakki oli puulämmittäinen saana, niin vittu puilla lämmittää saana ja olisiko tietokone, kun siinä on nyt kolme makkuuhun, että erillinen tuli sitten oma tuo viidehuone, missä tietokoneet ja studiot ja näin pois. Ainut on sitten, että netti tuo siellä, että mitenkä. Ja minä kartalla katoin, niin kahdella pykälällä toimii 4G. Lisää antennilla se pois vähän ihan niin kuin kunnolla. No, jännittää vähän sitten, että uploa, paljonko uppi on siellä. Sitten jos on uppi niin kuin pikkuinen, niin aika pientä pätkeä joutuu tuon. Minä nimittäin muistan, kun minä aloitin tämän YouTube-ettämisen, niin se on uploadi 0.5 se on. 3 tuntia mennyt vittu yhdessä pätkässä. Silti minä tunkin 5 pätkeä saatan päätänsä laata. Tai niinku isommat pätkät meni 3 tuntia yhdessä. Nyt pitää toivoa, että se nyt jonkunlainen olisi vittu, jos se 5 mekkoa saatana. Tiellähän ei ole mitään ongelmia, kun se 4G on tässä. Maasto ei ole tuossa kaakana, niin se on 20 mekkoa vähintään tuo uppi aina. Sillä kun minä asun siinä entisessä, niin se on yli 30, melkein 40 mekkoa, se on ihan siinä lähellä. Vesitornissa on silloin siinä se maasto. Ilmeisesti se on nyt muuttunut eri, mutta ennen se on siinä vesitornissa. Ja se on ihan hirveä. Siinä ei ole monttua minuuttia mennyt, kun se video on linjalla. Sitten oma kotitalon asuminen muutenkin. Isännöt ja runkkarista pieses ero. Kukka ei sano, että elää nussi. Vittu, minä nussin, kun minä nussin. Ja kaikista tämmöstä. Ja ja sitten vuokrakki niin on halvempi. Niinku, tässä on niinku, tämä on niinku kolmio. 800 € vuokra tässä. Siinä oma kotitalossa on vuokra 560. Mutta tietenkin tullaan sitten sähkö. Mutta sekä ei kulmaa se sähkökkä siinä niin hirveä, että kun siinä on 2 huoneessa on sitten takalla. Semmoinen, sanoo, että niillä pystyy ihan hyvin. Ei sattoo 50, paljonko se sanoo niihin sähkölaskuihin, että ne on parilta kuulta. Mutta se tullut silti halvemmas siinä talossa asemassa, kun vittu tämmössä 800 € ja tähän tullut, että kaikki veet erikseen sähköt. Niin vittu tullut halvemmas asua sillä vittu omakotilla, vaikka tulisi vittu kalliimmas. Nyt parikin muutaman kympi, niin vittu ihan samaan kuin pääs joka raahan sinne, oman raahan. Vittuun tieltä kaikki isännöt, siihen mulut ja kaikki muut, niin omassa raahassa saa vittu olla. Mutta ehkä tässä tämän kummoisempia tähän hintaan, saatana. Laitetaan tuosta raakana. Ei herra jumala. Ei herra. 8 minuuttia. 8 minuuttia. 40. Mene tähän tullaan melkein 9 minuutin pätkä. On sitä perkele, kun sitä rupeaa raakana puhumaan tuossa. Niin raakana puhutte, niin pätkät penää. No, ei mitään. Näin kuin huijaa näihin tunnelmiin.